Hei, anteeksi. Paljon sä maksat vuokraa Helsingissä? 149 €. Oikeesti? Siis Helsingissä 149 €? Joo. Missä? Ihan tässä vieressä. Voisit sä näyttää sitä? Mennään kattoo. Siis asut sä täällä? Joo, mä teen täällä duunia ja hengaan ja saunon ja uinia tälleen ja käyn salilla. Okei. Wow. Joo, sit tässä tuolta saa safkaa ja tästä päästään sisään. Okei. Tästä niin hitotta juomista ja sit tuolta saa kahvia ja sit täällä on tää yleistä tilaa tässä näin. Joo, tässä on sitten päivän lehdet on niinku tossa ja sit täällä voi tehdä kaikkea, jos tykkää golfaa, niin voi ottaa mailan vaan tästä näin ja ihan Täältä saa ottaa kahvia ihan koko ajan. Joo, kellon ympäri. Wow. Mitä tää sitten on? Tässä on niin meidän naapureiden yhteistilat, että ihmiset tässä työskentelee ja tekee hommia päivisin ja tälleen näin. Sä sanoit, että täällä on joku uima-altaat ja saunat. Joo. Ne on tuolla. Mennään kattoo. Okei. Joo, tosiaan nää salia ja noi sauna ja allasosat on tuolla yläkerrassa, et sieltä pääsee tuonne kattoterassille sit. Okei. Wow, tää on siisti paikka. Mikä tää on? Tässä on näitä hirsisaunat on tässä takana, sitten tuolla poreamme ja kylmäallas ja sit meillä on tässä tämmönen hengailutila, että tässä on mukava ottaa vaikka drinkkiä illan päätteeksi. Wow. Joo, hei, missä muuta nukut? Hei, mun pitää nyt alkaa töihin, että sais niinku työrauhan. Ilman muuta. Noniin, yes, moro.